No niin, palataan taas näiden tärkeiden asioiden äärelle. Tämän GCM-sopimuksen aikana ja siitä puhuttaessa on puhuttu, että tänne Suomeen tulisi joku 2-10 miljoonaa maahantulijaa. No se nyt on vaan niin kuin alakanttia reippaasti, koska tänne on oikeasti tulossa 62 miljoonaa päälle, on suunniteltu, että Suomeen sopii. On suunniteltu ja on, että niitä laitetaan ihmisten koteihin myös asuun ja ihmisten autot annetaan niiden käyttöön. Ja niitä on tulossa tänne miljoonan vuosivauhdilla. No jos emme olla samaa mieltä näiden päättäjien kanssa, joka tällaisia salaa meidän selän takana päättelee ja suunnittelee ja väittää, ettei vaikuta mitään, että kunhan jatkatte vaan tyytyväisenä unianne, jos ei haluta jatkaa unia, nyt on aika tehdä jotakin. Ja mitä me voidaan tälle tehdä? On se, että me noustaan koko kansa omille toreillemme samana päivänä, vaikka itsenäisyyspäivänä tai ihan sama mikä päivä, kunhan se tapahtuu vaan ennen tätä sopimuksen allekirjoitusta. Ja sitten samalla vaaditaan sillä kansan nousulla, me seistään siellä todella niin kauan, että pääministerin puupää on ilmoittanut EUlle, että Suomi irtoaa siitä justiin tällä silmänräpäyksellä ja sillä sipuli. Se, että joku menee Helsinkiin, ottaa videokameran mukaan sinne, striimaa sen tapaamisen pääministerin kanssa ja toreilla, kullakin torilla sinne omat eliittiryhmät, omat ydinporukat joka torille, joka lähtee, rupeaa järjestämään talkoina sitä toritapahtumaa sinne omalle torillensa. Kaikki, jolla on tietoa ja taitoa tekniikan alalta, jolla on halua tarjolla kahvia kaikki ja niin puhua siellä, järjestää niitä rekvisiittoja ja jakaa tiedotteita ja kun se tehdään talkoon työllä ja puskaratiolla, niin koko kansa nousee siihen kyllä, kun ruvetaan puhumaan näistä tosiasioista. Meidän on saatava, että Suomi irti EU:sta ennen sen sopimuksen allekirjoittamista, tai sitten me ei pystytä tekemään asioille enää yhtään mitään. Kyllä me voidaan puhua ja vahdata näistä, mutta jos nyt on tekijöitä eikä vain höpöttäjiä, niin tämä homma lähtee tästä eteenpäin. Silloin me päästään palauttamaan itsenäisyys takaisin ja me saadaan pelastettua tämä Suomi näiden globalistien suunnittelemalta tuholta ja hämmennykseltä tälle maalle. Tämä maa ei kestä sellaista maahantuloa. Meitä hajoaa koko yhteiskuntarakenne siihen. Ja se on näiden globalistien tarkoituskin. Me ei olla enää silloin mikään Suomi, vaan me ollaan silloin EU-lääni. Ja loppujen viimeksi me ollaan EU-tunkio, koska se on se suunnitelma, lopullinen suunnitelma, mitä Sitra on tästä jo suunnitellut. Eli siis, nyt rupeat toimiin, ota yhteyttä kavereihisi. Ja kun teillä on oma, mitä kussakin kaupungissa on se porukka, mikä rupeaa tekemään asioita, niin tehkää. Ja yhdistetään tämä kansa ennen sitä GCM-sopimuksen allekirjoittamista joulukuun 10. päivä, kun se oli. Niin sitä ennen kansa toreille ja Suomi irti EU:sta. Se on nyt sun varassa. Haluatko tänne sen tulevaisuuden, että majoitat kotiis tuiki tuntemattomia maahantulijoita ja annat autos ja kaikki omaisuutesi niiden käyttöön, vai haluatko pitää isänmaas? Valinta on sun.